Moi, mulla on vastapätsy taas Dia TV:lle. Ja mä en ikinä mulla päivänä kuvata mitään videota, koska huomenna alkaa koulu ja kuolen silloin. Mut mennään vaan videoon silloin, kun mä et saan kuvata vielä videon. On tällainen lisko. Ja täällä on tuolla valkoista, että ei todellakaan halua enää tarkentaa yljellä. Punainen magneetti ja näin. Sitten on tämmönen pieni lintunen ja näin. Sitten on niinku tämmönen mustekalahkai. Tää näyttää ihan hassut mun mielestä. Sitten on tämmönen timanttisilmäinen kala, joka on mun mielestä sille aika harvinainen. Sillä on reikä ja näin, mutta mä en sit kuvannut pitkä aikaa videota. Ja mä en jaksa sit muokata. Ja sitten on tällainen kala, viidollinen kala, josta mä tykkäsin aikoinaan, mutta en enää tykkää. Sitten on jättivalas, joka on aika likainen tästä, mutta tältä ei ole lähtenyt niin kuin se pyrstö irti, niin se on ihan hyvä, mutta aika huonossa kunnossa silti. No sitten on tämmönen ihana koira, joka oli aikoinaan myöskin mun suosikki, mutta sitten se ei ole enää suosikki. Iik! Ja näitä on sitten mun 3 kappaletta, että on sinimagneettinen, mulla on 2 sinimagneettinen ja punamagneettinen, että saa ihan valita. Sitten on vieläkin tämmönen mokattu lisko. Tästä mä en ole ihan varma, kun mä tykkäsin tästä itse ainakin, kun mä tän itse oikein sitä muokkasin ykkösluokalla. Ja sitten tämmönen mauri, majava, siili, mauri, siilillä, kai. Sitten on feikkivetsi, tämmönen, se tulee tätä halua, mut kumminkin. Tää on siis muokattu tästä, ja täällä on, mä tein noin kulmakarvat ihan vaan piruttaa. Sitten on tämmönen pöllö, jolla on jotain valtaista tuossa. En usko, että saa pois, mutta voinhan mä sitäkin kokeilla. Sitten on taas muokattu kissanpentu. Tää on vielä mun kesken, mutta jos haluatte, niin kyllä sä saat. Ja tää on vähän rikki, kun mun kaveri, kun tää oli vaihossa, niin sit alla tämän päälle, niin sitten tää vähän niinku meni pois paikoiltaan. Sitten on turtles ja näin. Tässä ei ole mitään ihmeellistä. Sitten on perhonen, noin. Ja sitten on tämmönen koira ja apina. No voi kakka. Sillä on kulma tossa ja ihan hyvä kuntoinen. Ja noin. Sitten on vielä tämmönen. Tästä mä en ole ihan varma. Tästä mä en todellakaan varma. Ja viimeisenä tämmönen ihan kauhea koira.